Mulla on tällä hetkellä taas ehkä, ei nyt voi sanoa, että suhteettoman paljon, mutta jonkun verran käteistä tilillä. Ei, tää ei ole mikään leveilyvideo sen suhteen vaan, että lähinnä vaan, että mitä varten en nyt ehkä ole edennyt kauhean monen osakkeen kanssa nyt viime aikoina. Varsinkin Game Power on mua mietityttänyt tosi paljon, mutta en ole sitä ostanut, en ainakaan vielä. Oikeastaan tämä liittyy nyt siihen, että tuolla asuntosijoittamisen puolella on muutama keissi, minkä takia mä haluan pitää varalla tilillä sen verran rahaa, että mä pystyn niitä hoitaan, ehkä vähän tämmöisiä negatiivisempia keissejä. Ja sitten on yksi ehkä tämmöinen positiivinen keissi, eli tämmöinen juttu, jonka jos siinä edetään, niin siinä on mahdollisuus tehdä ihan hyvää tuottoa, mutta sekin on semmoinen, että mä antaisin sille semmoinen, että 10 prosenttia mahdollisuus, että siitä jotain tulee, 90 prosenttia, että ei mitään tule, siinä Tosi monta muuttaa ja jos siellä vielä matkalla, mutta no näiden takia pitää sitten pitää kumminkin jonkinlaista käteispainoa siellä tileillä ja jos ne ei toteudu, niin sitten rahat osakkeisiin.